Tervetuloa Hukuli-blogin podcast-sarjaan Kuminaa ja lillukoita, palttua ja pannukakkua, joka kertoo 9-vuotiaan Elsa-tytön evakkomatkasta Lapin sodan aikana Ruotsiin. Tämä toinen jakso on nimeltään Brenland. Jatkosodan aikana Ruotsi oli vastaanottanut evakkoja lähinnä Karjalan alueelta, ja Suomi pitikin Ruotsin suhtautumista mahdolliseen Lapin evakkojen vastaanottamiseen myös selvänä. Mutta näin ei ollutkaan. Naapurimaassa arvioitiin Neuvostoliiton miehittävän Suomen ja varoittiin ärsyttämästä sitä, ja aluksi evakkoiden vastaanotosta kieltäydyttiin. Mutta onneksi Ruotsi päätti kuitenkin toisin ja vastaanottaa evakoita, ja näin tämäkin matka oli mahdollinen. Tie oli siis auki. Palataanpa siis evakon menomatkalle Tordioon. Seuraavana aamuna lähdimme Ruotsiin. Ensin tietenkin Haaparannalle. Meidät kaikki vietiin saunaan, eikä se mikään tavallinen sauna ollut. Siellä oli pimeää, huurua ja kosteaa, mutta ei mitään lauteita eikä löylyä. Meidät pestiin kaikki samassa saunassa, sikin sokin. Tukka leikattiin melkein puliksi, ainakin lyhyeksi poikatukaksi. Itkun paikka minulle. Olin kuin olisin menettänyt jotakin korvaamatonta. Sitten rokotettiin käsivarteen ja selän puolelle lapaluun päälle, varmaankin kulkutauteja vastaan, ettemme vaan toisi puhtaaseen Ruotsiin mitään pahaa, me Kittilän lapset. Olisivatpa vaan ruotsalaiset nähneet meidän kotimme ja siistin lastenkodin. Tietenkin minä sairastuin heti siitä rokotuksesta. Kuume nousi korkealle, rokotuksen kohdalle nousi iso pahka, ihan kuin tissi. Ja kun sitten joskus houreesta heräsin, olin ystävällisten sotilaiden moottoripyörän sivuvaunussa matkalla jonkinlaiseen armeijan kenttäsairaalaan, jossa sain hyvää hoitoa ja pidettiin hyvää huolta. Bekin Lauri oli kohtalon toverini. Kuumeen laskettua ja tervehdyttyämme meidät kuljetettiin Brenlantiin, määränpäähämme, jonne toiset jo olivat tulleet junalla ja asettuneet taloksi. Se oli koulu, joka oli varattu 3 suomalaiselle lastenkodille, Petsamon, Riutulan ja Kittilän. Kun aamulla heräsin pienessä huoneessa lavitsalla, Bekin Lauri toisella lavitsalla, pöytä välissämme, olin vielä aika huonovointinen. Pöydälle oli asetettu lasi maitoa ja iso vaalea voileipä, jonka päällä oli kuminajuustoa. Kun olin syönyt, oksensin, enkä sen jälkeen ole voinut syödä kuminalla maustettua juustoa. Se pieni huone oli kuin saunakamari, mutta nyt ymmärrän, ettei se voinut olla kuin voimistelusalin pukuhuone. Eihän siellä ollut mitään saunaa, ei siis saunakamariakaan. Miltä Laurista tuntui silloin aamulla, en tiedä. Brenland oli kylä lähellä Uumaajan kaupunkia. Lähin rautatieasema oli Vennees. Koulu näytti kittiläläisestä, jo 3 luokkaa Kittilän kansakoulua käyneestä tytöstä suurelta. Se törrötti korkealla mäellä. Siinä oli päärakennus ja siipirakennus, jossa sijaitsi voimistelusali sekä se pukuhuone. Osaksi se oli 2-kerroksinen, sillä Petsamon lastenkoti oli sijoitettu yläkertaan. Me Kittilän lastenkotilaiset asuimme suuressa luokassa, joka oli täynnä puisia kerrossänkyjä. Jokaisella lapsella oli oma vuode, mikä olikin ainoa henkilökohtainen yksityinen paikka. Tädit, johtajatar Kaistäti ja Anni-täti asuivat luokan perällä. Heillä oli tavalliset sängyt ja he olivat yrittäneet järjestellä oleskelutilansa niin, että se vaikutti ihan huoneelta. Minulla oli yläpeti ja Kirsti ja Matti nukkuivat vastapäätä toisella puolella käytävää. Hyvät kaverini Ulla-Maija ja Anneli nukkuivat myös siinä lähellä. Muista lastenkodin lapsista muistan hyvin Kankaan Marjatan ja Hilkan, Bekin Vilman ja Pikku Iidan, Ollin pojat Alakylästä, joku Sampo ja Jussi
ja Putiinin pojat. Kuka se sellainen Putiini oli, en ole varma, mutta muistaakseni Ökinän, eli Kittilän vanhainkodin talonmies tai asukki, jolla oli 2 poikaa. Siellä oli paljon lapsia, mutta nimiä en muista. Riutulan lastenkoti oli jossakin toisessa luokassa. Keskellä rakennusta oli ruokailutila, pitkä pöytä keskellä ja pitkät penkit molemmin puolin. Kaikki mahtuivat yhtä aikaan syömään. Ruokailutilan päässä oli iso keittiö. Tärkeä huone käytävän varrella oli toimisto, jossa koko leirin johtaja, rouva Sander, istui ja johti ruotsalaisine apuvoimineen. Pihalla oli pieni rakennus, joka näytti ulkohuoneelta, mutta oli jonkinlainen varasto. Kylä näytti kauniilta, hyvin hoidettuine omakotitaloineen ja puutarhoineen. Kävellessämme ohi pitkin päätietä tuijotimme aidanraosta pihalle. Sielläkin oli karviaismarjapensaita ja omena- ja päärynäpuita, ihmeitä Lapin lapsille. Kylän keskustassa oli kauppa, jonka nimi oli Konsum, ja siellä kaupassa oli karamelleja, mutta emme saaneet mennä sisälle, eikä meillä ollut rahaakaan, kruunuja. Brenland sijaitsee, kuten Uumajakin, joen rannalla. Joen yli meni siitä koulun kohdalta riippusilta, jonka alla koski pauhasi. Oli jännittävää kulkea sitä siltaa pitkin, sillä se keinui, kun sillä asteltiin. Kului kyllä pitempi aika, viikkoja, ennen kuin me pikkutytöt uskalsimme mennä yli, enkä usko, että meillä oli lupaakaan. Kirsti kavereineen luultavasti kävi toisella puolella. Joen törmällä ja rannalla kasvoi lillukoita, nekin meille outoja marjoja. Punaisia, kauniita, mutta eivät maistuneet miltään. Opimme jo silloin, ettei saa sotkeutua lillukan varsiin. Voi langeta ja satuttaa itsensä. Elämä ja oleminen siellä Brenlandissa, koululla, muotoitui vähitellen jokapäiväiseksi, meille sellaiseksi kuin se Kittilän lastenkodissa kuului olla. Joka aamu on armouus, miksi huolta siis kantaa, varjot väistyy ja vajavuus. Jokainen aamu alkoi virrellä. Joka aamu on armo uus, tai taas siunattu päivä nyt luo valoaan, ja armahan aamun se tuopi, ja päivän päätteeksi veisattiin. Taas päivä, ajan virtahan nyt iäks uppoaa, armosta hyvän Jumalan yön levon lahjoittaa. Tai, oi Herra, luoksein jää, jo ilta on. Turvallista oli silloin nukkua. Ruokailut olivat minulle painajaisia. Aamiaisella se velli, luultavasti mannavelli tai jokin jauhovelli. Pakko oli syödä. Jumalan viljaa ei saa hukata. Jos tuli oksennus, oli sekin syötävä. Joskus Anni-täti otti nenästä kiinni ja lappoi sen vellin suuhun, niin, että viimeisen lusikan jälkeen oli pakko nielaista, enkä ollut ainoa. Kyllä minä vihasin sitä Anni-tätiä silloin. Sitä kuminajuustoa ne oli saaneet edullisesti, sillä sitä oli aina. Päivällä, kai lounaalla, oli useimmiten kuoriperunoita, keitettyjä suolasilakoita ja valkokastiketta. Keittiöapulainen tai emäntä kaatoi vielä sen kastikkeen niiden kuoriperunoiden päälle, joten ne piti onkia sieltä seasta ja kuoria. Joskus oli keittoa ja jälkiruuaksi saakoryynisoppaa, joksi sitä kutsuimme. Se oli perunaryyneistä valmistettua kiisseliä, jollakin punaisella mehulla värjättyä, niin että se näytti kalansilmä kiisseliltä, mutta oli aika hyvän makuista. Pahinta oli mielestäni palttu, ohrajauhoista ja raastetusta perunasta tehtyjä palleroita, sisällä puhdasta läskiä ja keitetty suolavedessä. Hajukin oli hirveä. Sitä syötiin puolukkahillon kera.
Paremmalta se maistui seuraavana päivänä, kun se oli paistettu pannulla voissa, kuten paistinperunat. Parasta, mitä muistan, oli silvapannukakku. Vain Ruotsissa se osataan tehdä oikean makuiseksi ja hyväksi. Veripalttu oli myös mieliruokiamme, sopivan ohutta ja makeaa. Molemmat syötiin puolukkahillon kanssa. Vieläkin herahtaa vesi kielelle, kun muistaa. Aikuiset moittivat sitä liian makeaksi, mutta minä tykkäsin. Iltapäivisin saimme keittoa, kerran viikossa hernekeittoa, joskus jopa kaakaota korppujen kanssa. Maanantaita odotettiin, silloin oli ruokakomeron siivouspäivä ja se tiesi paistettuja perunoita ja muuta hyvää uudelleen lämmitettyä. Eldankajärven jää on taakse jäänyttä elämää. On siellä nyt lossit ja sassit ja puomit ja passit juu. Korsussa kaminaa, siellä pelataan nakkia raminaa. On meillä fritsit ja maksit ja petromaksit juu. On täällä tallattu, on maata vallattu. Miten me sitten päivämme kulutimme? Me leikimme sisällä tai ulkona. Käsitöitä ei tehty, kun ei ollut lankaakaan. Sitä oltiin vaan. Ajelehdettiin päivästä toiseen. Välillä tädit laulattivat tuttuja lauluja. Lastenkodin lapsilla oli eri-ikäisille tehtyjä viisuja, kuten vauvojen. On siellä huudettu, on velliä popsittu, on leikit leikitty ja laulut laulettu. Ei surra sitäkään, kun päästään päivähuoneeseen, ja silloin se vauvala unhoon jää. Heijuu. Eldankajärven jääsävelellä. Ulkona leikittiin usein, tutustuttiin koulurakennuksen ympäristöön, kuljeskeltiin kylätiellä ja tehtiin retkiä joen rannalle. Muistaakseni aina oli sateista. Syksyhän se oli ja joka paikka oli savinen. Kerrankin Matti ja se sen kaveri tulivat ihan savisina kotiin, suun ympäryskin savinen. Kun kysyttiin, mitä he olivat tehneet, Matti sanoi, että sen kaveri, se Putinin poika, oli yrittänyt syöttää sille kastematoja. Kastematoja oli muuten Brenlandin teillä niin paljon, että kun Alice-täti tuli polkupyörällä töihin, renkaat olivat kaksinkertaiset kastemadoista. Meitä lapsia oli paljon. 3 lastenkodin lapset yhdessä. Riutulan lastenkodissa tuntui olevan erilainen tunnelma kuin meillä. Sieltä kuului naurua ja iloista puhetta, ja he lauloivat paljon. Niiden johtajatar oli nimeltään Annikki-täti. Hän oli pyöreähkö, iloinen ja valoisa ihminen. Lapset istuivat usein sylissä. Petsamon lastenkodissa oli kolttalapsia, joiden sukunimi saattoi olla Sverlov, Bogdanov tai joku muu F- tai off-loppuinen. Muistan yhden samanikäisen Senjan, jonka kanssa leikittiin. Heillä oli Tekla-täti johtajana, ihana hiljainen, rauhallinen ihminen, jota rakastettiin. Mieleeni on jäänyt kuva, kun lapset istuivat hänen ympärillään ja hän luki kirjaa, kuin jostakin L.M. Alcottin tyttökirjasta. Jossa oli Riutulan huoneessa iloista elämää, niin Petsamon tiloissa oli rauhallista. Valitettavasti tätä Petsamon lastenkotia kohtasi suru, sillä Tekla-täti kuoli syöpään. Siellä raivosi myös kurkkumätä, tuo vaarallinen tauti, ja heitä pidettiin eristyksessä. Joku nuori menehtyikin, ei kuitenkaan niin montaa kuin Vilhelmiinassa, jossa useita kittiläläislapsia kuoli evakossa kurkkumätään. Ehkä meidät pelasti se rokotus siellä Haaparannassa. Sitten eräänä päivänä alkoi koulu. Ruotsalaiset isännät olivat onnistuneet hankkimaan 2 hieman suomea taitavaa henkilöä opettajiksi, äiti ja tytär, leikosiirtolaisia. He olivat pitkiä, komeita naisia. Äiti, vanha rouva, kyllä aika iäkäs, ja neiti, keski-ikäinen, hyvin kaunis, ylväs nainen.
He kulkivat aina arvokkaasti, rinnakkain yhdessä, kuin jostakin vanhasta filmistä. En kyllä muista koskaan kuulleeni heidän puhuvan suomea. No, meidät komennettiin kaikki sinne voimistelusaliin, kaikki oppivelvollisuusikäiset samaan ryhmään, ja sitten alkoi opetus. Oli opittava Ruotsin kansallislaulu ruotsiksi. Se opetus oli uskomattoman hupaisaa. Eipä sitä osaa kirjoittamalla kuvatakaan. Pitäisi antaa ele- ja ääninäyte. Suu piti panna törrölle, vokaalit ääntää törröhuulin ja ilman mitään harmoniaa tai pianoa me sitä harjoiteltiin. Luultavasti tuntitolkulla ja useana päivänä. Minä ainakin opin. Olenpahan leikilläni myöhemmin väittänyt, että siitä alkoi minun ruotsin opettajan urani, ainakin alkusysäys sille. Muita oppiaineita ei sitten tainnut ollakaan, paitsi yhteisvoimistelu siellä voimistelusalissa. Voi vain kuvitella, kun nuorempi neiti Wychnik pitkässä hameessaan, koruissaan ja upeassa kampauksessaan ohjaili meitä, sekä tyttöjä että poikia, suuria ja pieniä, tekemään erilaisia käsi- ja jalkaliikkeitä. Pääasia tässä koulunkäynnissä varmaankin oli, että oli jotain tekemistä lapsille ja että opimme isäntämaan kansallislaulun. Hyvät naurut myös jälkikäteen tädeille, kun kerroimme. Oli meillä vähän aikaa myös laulun ja leikin opettaja, eräs lastentarhan opettaja Kokkolasta Suomesta. Hänen nimensä oli Maj-Liis Pori. Yksi laulu, jonka opimme, on vieläkin suosittu päiväkodeissa Ruotsissa. Världen är så stor, så stor. Lasse, Lasse liten, större än du. Oli meidän laulujamme siellä suuressa maailmassa. Viimeinen säköistö kuvasi varmaankin parhaiten tuntojamme. Detta bra, men hemma bäst. Lasse, Lasse liten. Sunnuntai oli ainakin meidän kodissamme erilainen. Kaistäti oli kotoisin Lapualta, syvästi uskonnollinen ihminen ja kasvatti kaikki lapset Herran kurissa ja nuhteessa. Jollakin ihmeellisellä keinolla hän oli saanut Sanderin rouvan antamaan konttorinsa meidän lastenkodin pyhäkäyttöön radion jumalanpalveluksen ajaksi. Istuimme kaikki lapset lattialla hyvin lähekkäin ja kuuntelimme hievahtamatta. Hiljaa. Oliko jumalanpalvelus Suomesta vai Ruotsista? En muista. Kasvatusmenetelmät olivat ankarat Kittilän lastenkodissa. Piiskaa annettiin herkästi. Anni-täti oli hanakka siinä. Pahuus kitkettiin piiskaamalla niin kauan, että itku tuli tai pylly oli verillä. Kirsti piti huolta siitä, ettei meitä kumpaakaan, Mattia ja minua, saanut lyödä. Eipä ollut juuri aihettakaan, lukuun ottamatta sitä ruokailua. Kun yhdessä huoneessa asuttiin, näki ja koki kaiken ja oppi ymmärtämään. Jotkut lapset oli ehdottomasti lellikkejä, toiset ainaisia syntipukkeja, kuten Hilkkarukka. Joku pieni vaalea kiharatukkainen tyttö oli lempilapsi, sai nukkua omassa sängyssään tätien keskellä, onneksi hänelle. Toisaalta oli siinä Kaistädissä jotain positiivistakin. Hänellä oli huumorintajua, nauroi makeasti lasten hauskoille jutuille ja kyllä omalla tavallaan rakastikin heitä. Elämä oli niin yksitoikkoista siellä koululla, että jo pieni tapahtuma sai kaikki lapset ja aikuisetkin vilkastumaan. Yhtenä kauniina päivänä huhuttiin, että kaikki lapset olivat saaneet uusia vaatteita. Ystävälliset ruotsalaiset olivat lahjoittaneet kolleittain uusia erivärisiä työtakkeja lastenkodin lapsille. Me tytöt saimme mennä siihen piharakennukseen valitsemaan mieleisemme. Ne olivat ohuesta, sillan tapaisesta kankaasta tehtyjä yksinkertaisia naisten työtakkeja, väriltään vaaleanpunaisia, vaaleanvihreitä tai sinisiä. Pettymys oli suuri, varsinkin tätien kesken. Mitä me tekisimme naisten ohuilla työtakeilla? Olihan talvi tulossa. Kaistäti ja Anni-täti olivat taitavia käsistään, ja niinpä saimme joululahjaksi kauniit aplikoidut essut. Siihen aikaan pikkutytöt pitivät aina essua. Muistelen meidän tyttöjen ommelleen myös palasista nukenvaatteita. Olin aika taitava niissä käsitöissä.
Ystävälliset ruotsalaiset lähettivät myös karamelleja meille lapsille. Emme juuri nähneet niitä, kuin joskus sunnuntaina, kun Sanderin rouva jakoi jokaiselle yhden. Niillä toisilla ruotsalaistädeillä oli kyllä taskut pullollaan ja suu kävi. Säästyivätpä hampaat. Eräänä päivänä sattui jännittävä tapahtuma. Meidän Matti ja hänen kaverinsa lastenkodista, jota Putinin Eerikiksi kutsuttiin, olivat hukassa jo aamupäivällä. Koko päivä etsittiin, hälytettiin poliisit ja kaikki mahdolliset. Mattihan oli vasta 4-vuotias. Pelättiin pahinta. Olihan leveä joki lähellä ja sillä pojalla oli tapana karkailla sinne joelle kastematoja keräämään. Lopulta heidät löydettiin Venneesin asemalta. Olivat pojat hypänneet junaan ja matkustaneet seuraavalle asemalle. Kyllä oli helpotus tädeille, suurin tietenkin meille Kirstin kanssa. Oli se Matti aika vilperi jo silloin. Huomio. Lasten ikioma radio ja terveisiä täältä Kouvolasta. Niin pienet ystäväiseni, ollaan täällä Kouvolassa nyt. Täällä suuressa Kouvolassa, sillä tämä onkin eri suuri paikkakunta. Taas kerran Brenlandin lastenkodissa kohahti. Markus setä Suomesta tulisi tervehtimään evakkolapsia ja pitämään kaikkien suomalaislasten rakastaman lastentunnin sieltä. Pukeuduimme parhaimpiimme ja olimme valmiita tapaamaan Markus-sedän. Minua ujostutti aivan kauheasti, kun hän rupesi kyselemään minulta kaikkea mahdollista. Tunsin olevani niin surkea, laiha ja poikatukkainen. Hän pyysi lähettämään terveisiä jollekin Suomeen. Eihän minulla ollut ketään kelle lähettää. Äiti ja isähän olivat jossakin Ruotsissa. Joku sanoi, että lähetä Elli-tädille. Terveisiä Elli-tädille, sanoin enkä ymmärtänyt miksi. Olen nähnyt valokuvan, joka on otettu niihin aikoihin. En muista kenellä. Olen siinä kuvassa todella laiha. Liivihame roikkuu päällä, on poikatukka ja suuret silmät. Olisipa se kuva tallella. Saattoisi olla lehtikuvakin. Meidän Kirsti oli luultavasti ainoa, joka osasi ruotsia, koska oli käynyt jo 3 luokkaa oppikoulua. Riutulan tai Petsamon lastenkodissa oli eräs tyttö, jolla oli diabetes ja jota täytyi pistää joka aamu, kun talossa ei ollut vakituista sairaanhoitajaa, vaan kylän terveydenhoitaja kävi tarvittaessa. Tämä opetti Kirstin pistämään. Kirsti teki sen sitten joka aamu ja tunsi suurta sääliä tuota tyttörukkaa kohtaan. Muutakin hyötyä siitä Kirstin kielitaidosta oli. Tutustuimme lähemmin Sanderin rouvaan ja hänen perheeseensä. Herra Sander oli varmaan jo 60 ja erittäin ihastunut isoon siskooni. Saimmepa kutsun heidän hienoon kotiinsa joskus myöhemmin. Alice-täti oli eräs ihanimmista ruotsalaisista apulaisista. Hänkin oli kotoisin Brenlandista, naimaton, isohkon maalaistalon tytär, johon myös tutustuimme henkilökohtaisesti myöhemmin. Suurin hyöty Kirstin kielitaidosta tuli esiin silloin, kun koululle tuli Habaranda-lehti, josta Kaistäti ja Kirsti lukivat. Hellin ja Matti Kariniemi etsivät lapsiaan. Vihdoinkin. Näin päättyy tämä osa podcast-sarjaamme Kuminaa ja lillukoita, palttua ja pannukakkua. Elsan muistelmat meille tulkitsi Meimi, Elsan pojantytär. Minä olen se poika siitä välistä. Sarjan seuraavassa osassa perhe yhdistyy ja eroaa jälleen. Tähän podcastiin liittyvää materiaalia löydät osoitteesta hukuli.blog/Elsa. Monella suomalaisella on joko omakohtaisia tai perheenjäsenten kokemuksia evakkoajasta. Haluaisitko kommentoida tai jakaa Lapin evakkoihin liittyviä kokemuksia? Kuulisimme niitä mielellämme ja voit tehdä niin tuolla sivulla. Sieltä löytyy myös kuvia, lähdelinkkejä ja muuta aiheeseen liittyvää. Seuraamalla Hukuli-blog podcast-kanavaamme saat ilmoituksen seuraavasta jaksosta. Kiitos kun kuuntelit. Kuulemiin ensi kertaa.